Hitsi miten kauhea video tästä tulee. Mä oon nyt mun, tiiätsä, self-love-era. Semmonen pitää aloittaa nytte. Ku vitsi toi kamera kattoo huonosti nytte. Joo, väsyttää. Eilen pyyhin pölyt ja imuroin ja pesin vessan, niin on vähän tämmönen fucked up olo vieläkin. Ja jos tubettaminen on mulle opettanut jotain, niin välillä tulee aina niitä kauheita semmosia itsekritiikin hetkiä ja sitten myös muut ihmiset, jotka on myötä eläneet sun kanssa sun tubettamisen kautta, niin saattavat joskus myös turhautua itse sun kommervenkkeihin ja siihen, kun ei oikein asiat mene useinkaan parhain päin ihmisiä kun ollaan, niin kaikenlaiset hankkeet ja päätökset, niin sitten totta kai lopulta me kaikki kyllästytään toisiimme ja ehkä hetkellisesti, ehkä pysyvästi. Ja siis täällä oli vaan täällä Karvasen setämiehellä oli tää turhautuminen kananmunista. Ja tää ei oo siis... No onks tää kritiikki? Teetkö sinä makaronilla tekemään munia? No et varmaan tee. Mikä meinasi tehdä, koska on tyhmä vammainen paskapää? Niin, no niin, mä tiedän, että ei toi niinku tosissaan ollut itsestään puhunut tolleen, mutta... Ja siis totta kai välillä mullakin, tiedätkö, nää itsesyytöksen ryöpyt, niin onks ne joskus välillä vähän liikaakin silleen, että vitsi toi kamera on kyllä perseestä. Kumpa se voisi olla enemmän niinku... Tässä se ei nimittäin pysy. Ei ollenkaan. Kato, ei. Entä jos nauhoittaaks tää enää? Tämmönen... Tästä piti tulla ihan huippuvideo, mutta nyt tästä tulikin ihan fucked up. Eli jos... Joo. Pitäisikö vaan lopettaa tubettaminen, kun ei tästä näytä tulevan mitään. Mut joo. Eihän muut meistä mitään ymmärrä. Kun ei me itekään itestä... Oho. Kato, noin pahasti tuli alas. Toi on nyt tää mun self-love-era, niin tässä on selkeästi jotain kupruja nytte. Tuli paistinpannut ja kaikki alas. Mitä? Enks mä saakkaan self-lovettaa? That's fucked up, jos niinkin pahasti kiukuttelee tää. Oikeestaan vaan. Naapurien kannalta toi oli huono juttu, mut mun mielestä mun kannalta hyvä juttu, kun pääs vähän niinku snap back into reality. Eli nyt tällä videolla tapahtuu kaikkea hullua crazya, tietsä, että paistinpannut lentelee ja vaikka mitä tämmöstä. Teki mieli sanoa kaos energiaa ilmassa, mutta joo, ei, en osaakaan artikuloida asiaa tarpeeksi hyvin, että tulee niitä päiviä, milloin on enemmän pettynyt itseensä ja oikein löytää sen väylän itsesyytöksiin tai sitten itsensä niin kuin lietsomiseen, että vielä enemmän kiukkua ja muuta sellaista, niin väsymyksessä on se hyvä puoli, että se vähän niin kuin alleviivaa niitä asioita, mitä ei jaksaisi enää millään tehdä. Mä nyt uhmaan tätä systeemiä. Väsymyksessä tulee välillä ilmi näitä, että vitsi kun ei jaksaisi enää tehdä tota asiaa, eikä tota asiaa, eikä tota asiaa. Se jotenkin korostaa niitä juttuja, mitkä haluaisi elämässään kaikkein eniten lopettaa. Mä en tiedä, onko teillä pakkomielteitä, riippuvuuksia. Jos kuulutte ihmisrotuun, niin teillä saattaa jotain sellaisia olla kyllä. Ja
Ja kyllähän mäkin haukun itseäni. Mut tuli vaan tosta vähän semmonen kimmoke tälle videolle, mistä tulikin sitten tämmönen outo sekavuusvideo. Vaikka sen piti olla vaan se, että annan itselleni anteeksi ja olen rohkeasti oma itteni. Tubettajana se on vähän vaikeampaa. Varmasti vaikka et olisikaan nettijulkisuuden valokeilassa, niin tuskin se sullekaan on yhtään helpompaa pysyä polulla, missä jotenkin ihan holtittomasti rakastaisi itseään. Ei semmoista oikein meinaa tulla, vaikka mitä tekisi. On vain unettomuutta, riivatuksi tulemista ja pakenemista ja päättymätön hedonismin kierre. Teen nyt itselläni aamiaisen. Ei pitänyt tehdä, koska heräsin vissiin 12, mutta kello on nyt jotain 4.36. Sen verran pyöritty sängyssä, että tämä on tämä unettomuusvaihe on nyt taas päällä. Se menee sitten myöhemmin ohi. Ja jumppaa mä nyt aion niinku kanavoida silleen kaiken energian. Vittu, kun on niin väsynyt. Eli siis lepopäiviä tulee monta, mutta myös jumppaa tulee sitten myöhemmin. Ei muuta kuin vitun sekava video näköjään tähän aamuun. Mutta laittava mausteita. Keskitytään nyt siihen yhteen asiaan kerrallaan. Ja sitten ne asiat vielä. Vaikeinta on rakastaa itseään sille antaen anteeksi oman ihmisyytensä. Tosi paljonhan niitä himoja ja suuttumuksia ja tuomintoja ja virhearvioita tulee. En ole pystynyt antaa itselleni anteeksi. Ja se on ihan okei. Ehkä sekin kuuluu tähän ihmisen kaoottiseen kokemukseen. Ihmisyyden. Et ei pysty hyväksyä yhtään. Sen jälkeen voidaan ottaa hedonista sen jatkokahvit tähän päälle. Ja onhan se kiva välillä antaa itselleen semmoisen terveen itsekritiikin ja katsoa peiliin, mutta sitten välillä tuntuu, että ei osaa muuta kuin kyseenalaistaa omia hommiaan ja tulee semmoinen päättymätön oman paskuuden. En mä tiedä. Omassa paskuudessa kieriskely, niin ei se käynyt tervettä ole. Elätään vaan kerran ja ei me olla kaikille tilivelvollisia. Ja varmasti muukin kompuroi. Ja sitten me ollaan vielä kaiken lisäksi toistemme peilejä. Että jos joku asia ärsyttää, niin todennäköisesti se liittyy myös sun elämään jollain tavalla, että enhän mä sitä karvanen setämies asiaa niinku esittänyt kritiikkinä, vaan just silleen, että mä voisin itse ihan hyvin huonona päivänä tai jonkun virheen tehtyä, niin ruveta kans haukkuu itseäni. Joka pilkes silmäkulmassa tai sitten sitä tarkoittaa. Sekin riippuu niin paljon päivästä, että onks mä tänään vihaaks mä itteeni tänään vai sanoks mä, että no voi Petri, kun tuli taas tommonen pieni kömmähdys. Että mikä on mun itsevihani aste tänään. Katsokaa, oi vittu ku kierri. Motherfucking bläblä. Niin tommosta tehdään. Tohon kato salaatit kylkeen ja salaatit kylkeen ja raijuustot ja tonnikalat, niin
Kyllä mä nyt tällä alkuun pääsen. Levy ei ole vaan pienemmällä, koska olen huono tekemään multitaskingia. Tähän nyt sitten salaattia kylkeen. Mut joo, välillä tuntuu tosi turhalta videoiden teko, koska en mä näistä itsekään mitään opi. Ja sama kierre jatkuu, mutta... Ja kehollisestikaan ei ole edes mahdollista mun jumpata joka päivä. Sen takia tää on nyt lähinnä semmoista vaan jumpan odottelua. Jumpan odotteluvideo. Voi kun pelkään näin, että pomppii silmille tuo snap, crackle, pop, paukkupalut. Mun piti olla mun self-love-erassa, mutta olinkin sit niin väsynyt, että ei pystynytkään rakastaa itseään. Tuli vaan jotain väsyneitä puolivillaisuuksia taas eetteriin laitettua, tuutattua. Varo, ettei tapahdu uusia haaveita. Kaikki paneelin asioiden kanssa kamppailee, mutta me ollaan niin eri puusta veistetty ja meillä on niin erilaiset kasvatukset ja oman arvon tunteet ja minkälainen on meidän sosiaalinen asemamme tai joku motherfucking bläblä. Niin joskus meillä ei vaan ole semmoista yhteistä kieltä tai konsteja toistemme ymmärtämiseen. Ja sitten vaan tulee turhautuneeksi nähdessään jonkin asian jossain toisessa ihmisessä, minkä kokee ilmiselväksi puutteeksi ja sitten jotenkin turhautuu. Sitten soimaillaan ja sitten arvioidaan muita ja puidaan sitä vertauskuvallista nyrkkiä, eikä oikein ymmärretä edes omasta sielusta eikä omasta elämästä mitään. Mä en ole ymmärtänyt ainakaan, että mikä tämä koko karkuun juoksemisen prosessi on. Että kai se kumpuaa jostain sieltä lapsuudesta syvään juurtuneesta turvattomuuden tunteesta, että ahdistusta ei kohdata lainkaan. Päihtymyksen, hedonismin tai muilla konsteista sitten paetaan. Ja tämä koko tubettamisen prosessi lienee jonkun psykologisen disorderin seurausta mulle. Olihan se aluksi vähän semmoinen, että ei ole mitään menetettävää, kun voi friikkinä tubettaa. Ja sitten kuitenkin 14 vuotta samaa luuppi. Olen pahoillani. Okei, vielä vitamiinipore. Se on pakko saada, se on semmoinen lohtulimu. Fuck. Ei olisi pitänyt edes nousta. Lohtulimu, okei. Suutahtelua ja harhaisuutta ja muuta sen sellaista. Siitä koostuu elämäni. Varmasti jonkinlaisen psyykkisen burnoutin sivutuotetta sekin. Ihme, että toi kamera jakso jatkaa kuvaamista, vaikka se heiteltiin lattialle. Toivottavasti siitä ei nyt mennyt optiikat pieleen jotenkin. No, ihan sama jos meni. Kaiken määrä vääjäämättä rapistua tässä elämässä, niin parempi ehkä Better soon than later tai jotain. Tuossa videossakin on semmoinen joku kuvausraja, ettei saa kuvata, kuin oliko se 25 vai mitä minuuttia, pitää olla varovainen.
Laitetaan vähän kaikenlaista höystettä tähän. Kasvisten muodossa. Ja raejuuston ja miksei kalankin muodossa. Insane in the membrane. Pretty insane, got no brain. Mutta jos voi sille hyväksyä itsensä hermostuneena ihmisraunioina, niin ehkä sitten ollaan jo vähän niin kuin menossa kohti maalia. Anteeksi annon kauttakin voisi vähän ajatella, että onpa meitä koeteltu tässä elämässä ja tulla niin kuin rauhaan sen kanssa, että no, mä nyt vaan oon tämmönen, niin ehkä se siitä sitten voisi jotenkin joskus helpottaa se omakin ihmis- tai tämmöinen räpiköinti. Lähinnä se oma arvottomuuden tunne on jossain vaiheessa vaan ohjelmoitu niin tiukasti sinne. Että ei tee mieli olla ihmisten ilmoilla arvottomana verkkariläskinä. Vaikka näistäkin ajatuksista olisi pitänyt varmaan jo viimeiset 15 vuotta sitten päästä eroon. Mutta onko tällä elämällä semmoinen aikataulu, että kaikkien pitäisi suoriutua asioista samalla aikaframeillä, että minulla oli nämä asiat, kun olin tämän ikäinen ja minä olen 43 eikä ole vieläkään mielenrauhaa. Mutta olen kuullut, että pariskunnat pitää mykkäkouluja vielä 70-vuotiaanakin. Tantrum. Että ehkä tässä ei ole mitään semmoista aikataulua. Tai erityistä kiirettä olla jotenkin kypsempi ihminen. Itse en vaan. Nämä ajatukset ja tunteet saavat minut vain niin pyörälle päästäni, kun tietää, mitä yhteiskunta minulta odottaa. Sitten mä en itse tiedä, että mitä mä itse haluan. Ei mikä kaikki on vain julkista fasadia rakennettuna muiden miellyttämiseksi, että olisi jonkinlaista hyväksyntää saavuttanut elämänsä aikana. Olenko minä kadoksissa jossain itsekeskeisessä sokkelossa? Varmasti. Sitä on liikkeellä. Mä en uskalla sanoa, mä pelkään, että nyt mä kylvän vihan siemenen, joten anteeksi, jos mä loukkaan sua nyt. Se ei ole intentioni, mutta ehkä se on, anteeksi. Ehkä sitä voisi, nyt se tulee se lause. Ehkä sitä voisi kaivella parit diagnoosinumerot internetistä, jos se sen kautta sitten vähän helpottaisi. Mun oma lemparini on, mitä mä oon nyt viime kuukausina hokenut, niin on se histrionic personality disorder. Siitä mä tykkään kaikkein eniten. Se on niinku mun lempari. Suomeen povataan vähän lämpenevää säätä ja mä olen yhtä sekaisin kuin ennenkin, ei mitään uutta auringon alla. Se olisi paha videon draamankaari, jos ensi olisi, kun en mä siis ollut pettynyt siihen, että jos joku kritisoi itseään kovasanaisesti, vaan mä yritän aina välillä muistuttaa, että eritoten itseänikin, että ei ole niin vakavaa olla. Sais vaan kompuroida rauhassa, niin kuin antaa, oma mieli antaa sen rauha, että elä sen sillä tavalla kuin oot, laita suuhun sen mitä oot, jumppaa silloin kun jaksat, jätä jumppaamatta, avaa viinapullo, ihan mitä vaan, mutta anna itsellesi rauhaa. Yhtä muuttuu antamaan.
Eikä tarvii, en mä tiedä. Ei ole mitään elämän pelikirjaa. Miten tätä tulisi oikein luovia, tätä sekopäisyyttä. Paljon kaikkea turhanpäiväistä kikkailua ja silti ei vieläkään osaa olla omissa nahoissaan. Ja totta kai jotkut asiat on joskus, joitakin asioita lähestytään huumorin konstein ja itseironiaan. Niin senkin takia toisten ihmisten sanomisten kommentointi ja muu sen sellainen, niin sekin on tosi vaikea laji, että pitäisi aina olla kartalla siitä, että onko toinen vaan niin lakoninen tai semmoinen, että osaa kuivan huumorin niin hyvin, että se tulee sitten, se ei tulekaan niin pilke silmäkulmassa se. No, mä oon vaan tämmönen lihapulla, ei minusta koskaan mitään tule. Sori siitä. No. Eikö tää ole aika hyvä video? Tämähän alkaa olla pulkassa. Väsyneet ramblings of a madman. Joo. Päivän biisisuositus tulee noin 12 vuoden takaa. Ja mikä hämmästyttävintä, joku on re-uploadannut sen YouTubeen juuri kuukausi sitten. Eli on ollut toisellakin ihmisellä mielessä tämmöinen biisi 12 vuoden takaa. Ai, se on uploadattu monta kertaa nettiin, okei. Steve Hogarth and Richard Barbieri, Red Kite, Punainen leija. Vuodelta 2012. Steve Hogarth and Richard Barbieri. Red Kite 2012. Löytyy esimerkiksi semmoiselta YouTube-kanavalta kuin Alex Malone's Prog Rock Essentials. Eihän tässä hittoikaan. Kiitti, että kattelitte ja hetki kerrallaan eteenpäin.